Vastuullisuusohjelma koostuu 5 eri osa-alueesta. Hyvä hallinto, turvallinen toimintaympäristö, yhdenvertaisuus ja tasa-arvo, ympäristö ja ilmasto sekä antidoping. Käytännössä näiden 5 eri osa-alueen parissa tehdään ihan konkreettisia toimenpiteitä. Esimerkiksi tietenkin me hyödynnetään vahvemmin jo olemassa olevia materiaaleja, esimerkiksi Et ole yksin -palvelun osalta tai Puhtaasti Paras-verkkopalvelunkin osalta. Mutta luonnollisesti esimerkiksi me halutaan myöskin olla se sanan avaaja, keskusteluiden avaaja, joka tekee merkityksellisiä avauksia ja myöskin edistää meidän lajikulttuuria. Tästä yhtenä esimerkkinä voisi olla turvallinen toimintaympäristö. Me halutaan, että jokaisella on turvallista harrastaa ja tulla mukaan meidän lajimme toimintaan. Eli panostetaan siihen, että seurat ja niiden osaaminen ovat hyvällä kehityksellä sekä sitten myöskin meidän tennisliiton palvelut tukevat sitä. Yhtenä tietenkin myöskin tärkeänä on yhdenvertaisuus- ja tasa-arvon näkökulmasta. Meillä on aloitettu uusi naisverkoston toiminta, eli me halutaan lisää naisia ja tyttöjä mukaan hienon lajimme pariin. Ympäristöstä ja ilmastosta voisin vielä ehkä todeta sen, että siellä meillä on ympäristöhanke käynnistymässä yhteistyössä Granlundin kanssa, eli siellä keskitytään hieman esimerkiksi sisäilma- ja energiatehokkuusasioihin. Suomalainen liikunta- ja urheilukenttä on todella vaikuttava ja monipuolinen osa-alue koko meidän yhteiskunnan näkökulmasta. Meidän näkökulmastamme myöskin se on vaikuttava ja tärkeä asia, eli se on paljon enemmänkin tämä liikunta ja urheilu kuin pelkkää tulosuutisointia. Se on myöskin sitä, että me ollaan osa isompaa kokonaisuutta eli yhteiskuntaa. Ja tähän kokonaisuuteen tämä meidän uusi vastuullisuusohjelma tulee vastaamaan. Eli me ei olla siellä yksinäisessä sarakkeessa liikunnan ja urheilun parissa, vaan me ollaan osa yhteiskuntaa.